Oikein mukavaa perjantai-alkuiltaa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Kokeillaanpas, minkälaisella pitäisikö pikaspinneroisilla? Ainakaan vielä. Kopastaan tosissaan, että minkälaisella fiiliksellä ne on. Pelin näin perjantai-iltana. Yleensä kyllä tuppaavat olemaan ihan ok. Ok meiningeissä. Ja meiningeillä liikenteessä. Noni, nyt siihen. Kolmen pötkylä. Ei tule lisää voille. Kyllä se ton ruuvaille kahtoisuutta. Nyt sitten tarvitsisi olla aivan maaginen tämä. Siis tänne semmoinen kunno. Voi voi, kun ne olisi ollut kaikki kimpassa. No, kyllä mä tuon seuraavan päästä. Jep. Nyt mieluiten tähän. Tämmönen. Kakku. Tämä yhden päälle. Kakku. Kuorutus tarkoitin. Anna kuorutus. Kolme. Noin vielä jäi tuonne. Kuitenkin kolme. Mut tiettikö, tähän hyyt. Tää on 8 euron voitto. Ei, on ponaarikin. Juu, tää Black Hawk tää. Ei minnekään. Tämä on jää, mutta... Juu, siihen hyyty. No päästä, tää on se perus surkee shais. Ei mitään. Mutta ei kovin pitkään keretty pelaamaan. Viis kiekkaa. No, pelimerkkejä, vaan. Elikkä, pelikkö on loppufiiliksissä. Ui, 50x, 60, 70, 80, 90. Viisi kierrosta. Sieltä pikkuun näkääräinen ja naperoinen. Tää oli se huonoin. Ei ollut edes X2 eikä X3. Vaan se ihan perus niinku konari. Viikonloppupeli. Onko ne viikonloppupeli? Kyllä ne taitaa olla. Perjantai-illan huumaa. Siinä ei pitkään mennyt. 5 kiekkoa. Karkan Toots. Kiitoksia. Thank you. Dankeschön. Kyllä. On se vaan. Jankohomma. Friday and Saturday games. Mutta, mikäpä otetaan seuraavaksi? Oli jo mielessä semmoinen aika.
ehkä nyt jollain tasolla tunnettukin näissä pelipiireissä. Kolmisilmäinen Muttersoni. Mutta tehdäänpä poikkeus. Viihdy on pitkin. Mennään muu P-sataaseen. Tehdään sen. Sittenpäs jatketaan. Minun piti käydä tuolla pihalla välillä. Muun P-satanen pyöritteli kiekkansa, eikä kyllä yhtään midistä tullut. Elikkä sitten tänne pöntön puolelle. Euro 60 ja ei kun let's go. Let's go away. Ja heti kattokaa. Heti. Heti meillekin. No yli 10 euron voitto. Kaksitoista jörpelöä. Nyt pinkit tuplana siihen, niin eipä sitä muuta tarvii. Se on silloin vaan, että tyhmo. Ai. Nyt näyttää liian hyvälle. Tää on niinku niin varma skämmi, että oksat pois. Voi. Ja kaikki lähti pois. No sinne vielä jäi. Oisko chanssiä karkka? Ei tässä kyllä ehkä ole. Kahden euron mollukolla. Kelee pois. Onhan se karka. On. Ei kun anteeksi, euro 60. Mut eihän sillä ole mitään. Tiputtele pinkkejä nyt sinne. Ei. Ei kerta kaikkiaan mitään. Nälä. No just. No. Vitja siinä. Ei. No, pelimerkkejä. Hyvä. Karka on aina karka. Gragantunchi on aina Gragantunchi. Kyllä. Gragantunchi ja kolmisilmäinen Gragantunchi. Liekeissä. Toteammeko näin? Näin me voimme todeta. Ei mitään muuta asiaa mennä pelailemaan vaan. Oikeita pelejä. Noniin. Hyvä. Pikku keltaista. That was nasty. Noin, ja nyt siihen keskelle. Tsurr! Ja luhari heti luhari. Ja Wild Wild, kiitos. Mutta on viikonloppupeli taas, kattokaa. Siihen Wild Wild on niinku miljardin prosentin karka. Tää on aivan varma karka. Wild Wild, kiitos. Se on karka. Kyllä ne on kuullut taas viikonloppupeli. Pop-pop-pop-pop-pop-pop-pelit. Kyllä. Näin. Pelataan oikeita pelejä. Mutta pinkit lähtee. Vihreätä jää tuonne vasemmalle jonkun verran. Toivottavasti yksi pinkki alas. No, toi oli ihan hyvä paikka. Nyt nuo pinkit vielä jää tuonne. Hyi vittu! Teasing is real! Teasing is real. Dang! Oi perhonen.
No, pääasia, että karkoja tulee. Ei siinä mitään. Lähetään vielä ne pinkit tippärään. Kattokaa vaan. Näin! Pelataan oikeita pelejä. Eikö kovin montaa kiekkaa taas tarvinnut pyöritellä. Uusi karka taas tulilla. On se vaan jännä homma. Mikä se on se oikea peli sitten? No karkan tuutsikin kyllä ihan mukavasti järväytti. Siellä se on. Siellä se odottaa. Otta jalas. Nam nam nam. Tää ei jaksa mennä. No. Eikä jaksa tämäkään. Pikkukeltaista. Nyt pitäis tuolla luhari saada pikkukeltaista. Ei. Tää ei riitä. Kellanpas kahdella eurolla. Parikymmentä. Noin. Näiden spinnien jälkeen kyllä. Pitäisikö käydä tota Reaktivus kakkosta kopasemassa? Käydäänpä sitä testailemassa myös. Ja sitten äkkiä takaisin tänne tuttuun ja turvalliseen. Noni, nyt keskelle. Tsup. Toi ei ollut semmonen tsup kun olisi pitänyt. Silloin kun täällä taustalla hehkuu. Silloin tähän. Trrrr, pitkä pötkylä. Lähtee rullati rullailemaan. Jäikki. Kakkosen petsillä tuplopinkit 3 000. Tymo. Tätä potkan 6-20 ja sitten Reaktuus kakkosen kimppuun. No, mulle pientä semmoista jo hairolinkia. Ei tämä nyt tietenkään oikeesti mitään hairolinkia on. Meikäläisille jonkun asteista. Joo, viedähän me yksi sua. Ja vielä yksi jörvelmä. Siihen, tschup! Sinne. No niin. Ja vaelti. Siitäkään ei oikeastaan jeesiä ole. Tuhoaminen tulossa. Nyt ei sitten voittoja. Tasan 6-20. Kiitos. Mennään tuolla kahdella jöröillä. Parit kiekkaa. Pientä tunnustelua, että mitkä ne on meiningit täällä. Minäpä napsaan pienet hörpyt sitruunanmakuista kivennäisvettä. Ja 6.30 sitä heti. Voita panoksesi jopa 5000, oliko se 83x? Joo, yli 10 tonne kakkosen peitsille. Jeps, jeps. Very. Move.
siihen niin. No niin, nyt. Sitten annapa kruuttaa. Siitäkö lähettää nyt? Siitäkö lähettää? Kuunnelkaa. En tiedä kuulitko. Joku pikkusen antoi motukalle keikkää niin sanotusti. Vierekkäin ei konneksionia, niin on ruutu tyhjäksi. Tarkistuskiekkaa ja... Olisiko White Frames? Pilkkaamees. White Frames seuraavaksi peliksi. Ei tästä lähde nyt sitten jotain kehkeytymään. Nyt vierekkäin sille, että he konnektaa ne ruutuun. Ei varmasti. Ei kommentta. Näin se ruutu tyhjenee, kun ei kommentta. 84. Menee kuun sitä pikku. Joo, onko täällä mitään tapahtunut erikoista? No ei nyt mahdottomasti, mutta ei toi balansi nyt ihan laskettu. Meidän häntä. Kolme. Ne konnektaa kaikki, ruutu ei tyhjää. Kaan. No, mä lähden tossa. Liikennöimään. Niin. Ei kohdalla. Tuo tyhjenee. Nyt sitten.
Annapa mennä. Puske nyt kerralla sinne. Ei minnekään, voi perhe. Tässä voisi ehkä mahtuja olla joku maailma. Come on. Taisin jinksata. Kyllä kiusso. Sinne vaille. Teasing is real, guys. Teasing is real. Mut ei tässä nyt kuitenkaan hirveetä oo. Itse asiassa Gargantuksen jälkeen taisi olla 5,5. Aika hyvin. Palange pysyy nyt. Kerettäisköhän me vielä käydä tuolla kolmisilmäisen tuttavamme luona 2,50 € kiekkoa. Kyllä mä kerettäisin. Otetaan tämä spektaakkeli ensin. Perjantai ja viikonloppu tunnelmissa muutenkin ehdottomasti. Joo. 2 € panos, 50 kiekkaa ja menoks. Ei ollenkaan pöllömpi. Pieni pelisessio on ollut tämä. Voi nyt huonomminkin mennä. Ja vielähän tässä on chanssit. Tiedättekö mihin? Pinkit X2. Tuttavallisemmin tupla pinkit. 3 iloista kiloista. Siihen olisi kyllä hyvä päättää tää pätkä. Paljon en pyy. Sieltä muutos. Hei, näistä vihreitä. Vihreitä. Hyi vittiä, noista kun olisi vihreitä muljauttanut, niin olisiko siinä ollut mitään chanssia jonkunlaiseen napeeroon? Ehkäpä. No, 2,5 hunttia oli startti, niin tuplattu ainakin, että ei tää nyt ihan vihkoon mennyt niin sanotusti. Luhari. Hyvä. Tiputa siihen päälle. Siinä on wildeja, mutta kun ne on tuolla alanurkassa, ei riitä minnekään. Sinne tulee ylös kanssa. Anna nyt luhari. Tuhoon. Voi rähmäkä päällä sinun kanssasi. Ei vaan. Tää on niinku... Rölli. Kaivo. Ei yhtään voittoa.
kahden euron karka maistuu tietenkin aina. Pinkkejä alas. Hyi, hyi. Kaiva. Pinkkiä tiputa jotakin, tee järkevää. Älä vie pinkkejä pois. Hyvä, ne jää. Ja nyt tiputa siihen pinkkejä ihan jumaleissonisti. Vihreitä on, mut ei. Vieläkin on pinkkiä! Virr! Moneen. Mutta tiettekö? Näettekö te tässä? Mikä se on se oikea peli? Mikä se on? Ei näitä tarvitse montaa kiekkaa pyöritellä aina kun pelaa oikeita pelejä. Ei! Turha ees mitään muita pelejä pelata. Oksat pois. Mutta joo. Hei. Minä toivotan kaikille äärimmäisen mukavaa perjantai-illan jatkoa, viikonloppua. Ketkä pelailette? Vink, vink. Tarvitseeko enempää sanoa? Suuria voittoja, älyttömän upeita kotiutuksia ottakaa. Mahtavia bonareita, älyttömän super, hyper, hyper hyviä garkoja. Älyttömän. Kattokaa, kun kaivaa. Älyttömää kaivaa. Ja näin ikkäästi. Saldo on muuten aika 6-6. Melkein. Niin. Mä lähden tonne liikenteeseen. Ja näin päin poikkeen. Niin, katellaan kuulkaas. Voi ehkä olla, että huomenissakin jonkunlaista pätkää vaikka tulis sitten. Siinä se olisi ollut meistä. Jees. Semmoset pyöritykset oli tällä kertaa. Ei ollenkaan huonommin mennyt. Karkan tuuntsi, reagituuntsi. Kolmisilmäinen tuttavamme aivan superliekeissä. Peli onnea kaikille, ketkä pelailette, ja mukavaa viikonloppua, ja huomenissa tai uudelleen ehkä. Urrrr!